Hyvä, ensinnäkin kiitoksia kutsusta järjestäjille. Eeva taisi olla ensimmäinen, joka kysyi, että olisitko sä valmis tulemaan. Mun tausta on sellainen, että mä oon tehnyt väitöskirjani työni kyllä ihan jostain muualta. Itse asiassa enemmänkin iäkkäiden luumurtumiin liittyvistä asioista. Tässä on mun sidonnaisuudet. Mä oon mukana myöskin lonkkamurtumapotilaan käypähoitoryhmässä, kaatumista ja kaatumisvammojen ehkäisy fysioterapiasuosituksessa, kaatumisseulahankkeessa ja toimin asiantuntijana vähän siellä ja täällä, mutta ei ole sellaisia sidonnaisuuksia, jotka tulisi yritysmaailman puolella, että kenenkä, minä sanoisin, että puhun sitoutumattomana tutkijana. Mä otan tänään ja puhun teille liikkumattomuushankkeen yhdestä osa-aineistosta, jossa me ollaan tutkittu pitkäaikaisen tupakoinnin yhteyttä liikkumattomuuteen. Ja tässä nyt kollegat lähti Tampereelta takaisin. Tämä liikkumattomuus oli sellainen, joka pisti tuolta nuorten kautta vähän silmään, korvaan. Me ollaan nimittäin tehty myöskin opetus- ja kulttuuriministeriön piikkiin tämmöinen lasten ja nuorten liikuntakatsaus, missä me katsottiin, että mitä kaikkea Suomessa on oikeasti lasten ja nuorten liikunnasta tutkittu. Ja sieltä toki tulee myöskin sitten nämä päihteet ja erilaiset asiat ja niiden yhteys siihen liikkumiseen. Ja näyttää siltä, että urheiluseurassa pyöriminen joskus suojaa, joskus lisää, riippuu vähän, että mitä erilaista tupakkatuotetta tai tupakkaa viitattavaa olevaa tuotetta tutkitaan. No, suomalaisista aikuisista noin joka kolmas on inaktiivinen. Ja tämä inaktiivinen tarkoittaa sitä, että hän omalla vapaa-ajallaan harrastaa liikuntaa vähemmän 2,5 tuntia. Ja se liikunta on muuta kuin shoppailua näyteikkunoilla, eli se on semmoista reipasta, vähintään 4 kilometriä tunnissa etenevää toimintaa. Muuten laji on vapaa. No, naisista, miehistä, tupakoinnista tiedetään, että naiset tupakoi yleisesti vähemmän. Mutta sitten molemmat näistä, sekä inaktiivisuus että tupakointi, on yhteydessä useisiin kroonisiin sairauksiin. Ja se, mikä tässä nyt sitten on mäntti, on se, että monesti nämä inaktiiviset ihmiset myöskin tupakoi tai toisinpäin. Ja meillä on alustavaa tietoa poikkileikkauksista, että tupakoivat aikuiset harrastaa liikuntaa vähemmän, mutta pitkäaikaisia tutkimuksia on vähemmän. No, me katsottiin liikkumattomuushankkeessa myöskin koulutuksen yhteyttä. Me ollaan katsottu siellä myöskin PMI-kehitystä pitkällä juoksulla, kuinka pysyvää se inaktiivisuus on 35 vuoden aikana. Me ollaan katsottu siis istumista, kaiken näköisiä asioita. Ja tässä esityksessä mä puhun teille nyt tupakoinnin ja myöskin tupakoinnin lopettamisen yhteydestä. Muuttuuko sitä aktiivisemmaksi vai pysyykö sitä inaktiivisena? Onko toivoa sen jälkeen, kun saadaan mukavasti ihminen muutoksen äärelle? Mitä sitten tapahtuu? Vanhemmasta kaksoskohortista 4 seurantapistettä, 35 vuotta seuranta-aikaa. Vuonna 1975 lähdettiin 30 000 ihmisellä yli 18-vuotiaita. No, niistä selvisi, että ihan kaikki ei ollutkaan kaksosia. Osa oli myöskin postikyselyssä ilmoittanut, kun kysyttiin, että oletko kaksonen. En, olen rapu. Ja no, näin se voi ajatella, että kyselytutkimuksetkin pitää pilotoida, että mitä sieltä kysytään. Ja mun tässä hankkeessa tai analyysissä on mukana reilu 5000 sellaista henkilöä, jotka kutsuttiin mukaan jokaiseen näistä meidän aineistokyselyyn. Ja heillä oli sen verran järkevät vastaukset niissä liikuntakysymyksissä, että me pystyttiin muodostamaan tämmöinen MET-indeksi jokaiselle eri aikapisteelle. No, tässä on sitten MET-arvojen laskemisesta, ja tässä on nyt, että miten aika lailla kansainvälisten ohjeiden mukaan muodostetaan ryhmä inaktiiviset versus aktiiviset aikuisväestö. Lapsille ja nuorillahan tämä inaktiivisuuskäsite on erilainen, koska liikuntasuositukset lapsilla on 2 tuntia vähintään ja sanotaan päivittäin. Et aikuisille ajatellaan, että paljon vähempi riittää. Ja niin paljon kuin mä BMIn ja painon kanssa on ollut tekemissä, niin me tiedetään, että nämä liikuntasuositukset on aivan liian kevyet painonhallintaan. Tällä hetkellä näyttää sitä, että se on vähintään tunti
päivässä, että sun paino pysyy. Osa katsoo, että apua tänäkin vielä, mutta sen voi tehdä hei 10 minuutin pätkissä, ole ihan rauhassa. Virallisesti se on 600 mettiminuuttia per viikko, mutta meillä oli tässä semmoinen tilanne, että liittyen niihin kysymyksiin, niin me nostettiin pikkusen sitä inaktiivisuuden rajaa, että piti ottaa ja vähintään 630 mettiä viikossa. Toi on muuten mettiminuuttia, eikä mettituntia. Joo. No sitten, erilaisten kysymysten perusteella täällä kaksostutkimuksessa on otettu ja luokiteltu jokaisessa kyselyvaiheessa porukka 5 eri ryhmään. Mä jätin nuo englanninkieliset nimet tonne mukaan, koska on olemassa ihmisiä, jotka on never smokereita. Ne ei todellakaan ole polttaneet. Okei, näitä ei ole kaikki validoitu, että varmasti nikotiini täällä eri testien mukaan kuinka hyvin ne huijaa. Tai haluaa kuulua tähän ryhmään, mutta kyselyn perusteella he kuuluvat tämmöiseen. En ole polttanut, enkä kyselyn hetkellä polta. Ja sitten tupakoi päivittänyt, on lopettanut, tupakoi satunnaisesti. Ja sitten on sellaista, että niiden kysymysten perusteella ihan varmaan ei tiedä, että mihin ryhmään ne kuuluu, niin me pistettiin ne kohtaan sitten, että muut. No sitten tämähän oli mielenkiintoista. Tässä Telle on ollut minulle suurena apuna. Olemme tunti tolkuna puhelimessa miettineet koodaamista, kun koodataan ihmisten muutosta erilaisten kysymysten perusteella. Ja kun laitettiin erilaisia luokkia yhteen, ja mun mielestä me onnistuttiin aika hyvin, me ollaan yhdistetty kaksi eri aikapistettä ja tehty näistä niin sanotusti baseline. Ja se, mikä mä tänään teille enemmän kerron teille, niin on tästä 15 vuoden tupakkastatuksesta, missä ehkä mielenkiintoista on lopettanut ennen ensimmäistä kyselyä, pysynyt tupakoimatta koko sen 35 vuotta, lopettanut 75-81 välillä, lopettanut 81-90 välillä, ja sitten on myöskin ryhmä aloittanut tupakoinnin uudelleen jossain vaiheessa kyseistä. Ja sitten tämä tupakoi päivittäin. No tästä nyt näyttää siltä, että minkä me suomalaiset, tämä edustaa aika hyvin suomalaista porukkaa. Minkälainen, miten me käyttäytään? Vajaa puolet ei ole koskaan tupakoinut. Osa on pysynyt aika hienosti lopettaneena. Ja sitten siellä on noin 17%, joka on tupakoinut vähintään sen 15 vuotta. Ja siellä liki 10% on ainakin aloittanut uudestaan. Ja toki täällä on nyt nähtävissä tämä miehet-naiset ero. Naisista suurempi osa ei ole koskaan tupakoinut. Ja sitten tämä ihana häkkyrä, minkä takia mä toivon, että olette hereillä. Nimittäin me ollaan nyt analysoitu tätä dataa sitten pitkittäin ja poikittain. Erilaisilla tapauksilla. Meillä on täällä tupakointistatu baseline, ja sillä on ennustettu, että onko inaktiivinen 9 vuoden jälkeen, onko inaktiivinen 30 vuoden jälkeen. Onko muuttunut inaktiiviseksi, onko pysynyt inaktiivisena, vaihtoehtoja oli paljon. Sitten toinen, meillä on täällä 15 vuoden tupakointistatus. Ja sillä on katsottu, että mikä on sitten ihmisen tilanne vuonna 2011 neljännessä kysymyksessä. Ja siellä on peilattu sitä aktiivinen, inaktiivinen baselineista. Ja vaikka me ollaan nyt otettu ja aika paljon analysoitu myöskin tämmöistä muuttuu inaktiiviseksi luokkaa, niin mä teille puhun siitä kyseistä luokasta vaan yhdessä slaidissa yhden pienen pampulan. Muuten pysytään tuossa pysyy inaktiivisena, eli se on se kiinnostava porukka. Että ne niinku pysyy, ne on pitkäaikaisesti niinku erittäin vähän liikkuvia. Tavallaan on jämähtänyt siihen inaktiivisuuteen. No niin, on inaktiivinen baselineissa vuonna 75-81 ja on inaktiivinen myös vuonna 2011. 15 vuoden tupakkastatus täällä, boldattuna kaikki ne, jotka ovat täällä. Signifikantteja tuloksia. Vakioidut tulokset on ne, mitä mä teille näytän siellä.
sukupuoli, ikä, PMI, koulutusvuode, työstatus, siviilisääntö, alkoholin käynti, sosioekonominen status ja elämään tyytyväisyys. Me käytettiin elämään tyytyväisyyttä niin kuin depression tavallaan niin kuin vähän niin kuin proksina siitä, että me ei otettu suoraan depressioon siihen. Ja me kokeiltiin integraatio sukupuolten välillä. Se ei ollut merkitsevä, sen takia sukupuoli on mukana vain vakiokartekijänä. Tupakoinut päivittäin vähintään se 15 vuotta, liki kaksinkertainen vaara, yhteys, pysyä inaktiivisena. Sama toistuu multimallissa. Ja sitten mikä on mielenkiintoista. Tämä porukka, joka on aloittanut tupakoinnin uudelleen, heilläkin on kohonnut yhteys. Ja jos katsoo näitä, jotka on lopettanut, niin heillä se ei tilastollisesti eroa referenssiryhmästä, ei koskaan tupakoinut. Toki voi niinku leikkiä, että pikkusen korkealla, mutta käytännössä niin tavallaan ei eroa referenssiryhmästä. No nyt mä kerron teille sitten kaksosmallinnuksesta. Mulla on nyt sitten ne ihanat monopsykootit, bitsykootit, ihanat kaksoset täällä mukana. Mutta koska meidän parin määrä olisi tippunut ihan hirveästi, niin me jouduttiin tekemään vähän väkivaltaa tänne meidän liikkumattomuus niin kuin jaottelulle. Ja diskordanttianalyyseissä. Ja diskordanttianalyysi tarkoittaa sitä, että siinä kaksosparissa toinen on ollut 35 vuotta inaktiivinen. Ja se toinen pari on ollut aktiivinen. Eli he ovat liikuntakäyttäytymisensä perusteella olleet erilaisia. Diskordanttianalyysi ovat erilaisia jonkun määritellyn tekijän suhteen. Niin mä olen ottanut jo tämmöisestä isosta luokittelusta gruupannut tämmöiset niin sanotusti laajasti inaktiiviset yhteen. Semmoiset mixed-porukat, eli ne on vaihdellut, ne ei oikein tiennyt mitään milloin. Tämä on mennyt vähän niin kuin, tiedättekö, niin kuin pörssikurssit. Ne on heitetty ulos ja sitten on gruupattu nämä aktiiviset niin yhteen aktiivisuuden ryhmään. Ja mitä täällä tapahtuu? Täällä nyt näkyy sitten se, että kaikki parit, mulla on siis 350 liikunnan suhteen diskordanttia paria, joista monotsykootteja, eli ne on niitä identtisiä kaksosia, joilla on 100-prosenttisesti suurin piirtein samanlainen perhe. Sitten on ditsykootit, ne on samaa sukupuolta, eli poika-poika tai tyttö-tyttöpareja, niin he ovat täällä. Ja nyt jos me ajatellaan sellaista itsenäistä suhdetta, voidaan puhua myöskin tästä kausaliteetista, mutta mä pistän siihen hipsut tässä vaiheessa, koska se, miten me oikeasti voitaisiin todentaa, että joku asia on kausaalisesti yhteydessä johonkin, niin vaatii aika tarkat perustelut ja se pitäisi melkein sitten niin kuin vielä erilaisella koeasetelmalla niin kuin todentaa. Mutta silloin selkeästi näyttäisi olevan itsenäinen yhteys. Niin kyllä nämä meidän analyysit nyt näyttäisi siltä, että oli se minkälainen, sulla on jonkinnäköinen tupakkastatus sun taustalla. Niin sulla on yhteys siihen, että sinä olet pitkäaikaisesti suuremmalla todennäköisyydellä inaktiivisen porukkaan. Ja se, mikä täällä on nyt sitten mielenkiintoista, se porukka, joka tupakoi päivittäin, on tupakoinut koko sen 15 vuotta, niin heillä myöskin monopsykootti pareilla. Eli tämä menee näiden parien suhteen, diskordanttien suhteen linjassa, joka tukisi tätä itsenäistä yhteyttä. Tupakoinnilla on yhteyttä siihen, että ihminen on vapaa-ajallaan fyysisesti inaktiivinen. No sitten me pyöritettiin tämä systeemi toisinpäin. Että jos sä otat ja lopetat sen tupakoinnin, otettiin referenssiryhmäksi nyt tupakoivat, niin tämä on mun mielestä lohdullista tietää, että ne, jotka oli lopettanut sen tupakoinnin jossain kohtaa, tässä on nyt kaikki ne ajankohdat, niin heillä on vähäisempi yhteys muuttua inaktiiviseksi. He ovat olleet aktiivisia vuonna 75-81. No sitten, että heillä on sit yhteys tämmöiseen pitkäaikaiseen inaktiivisuuteen, niin ainoastaan yksi ryhmä, joka oli lopettanut vuonna 75-81 ja myöskin pysyivät. Ja tämä on nyt aika jännää, että siellä ei nämä muut lopettaneet ryhmät ei tulekaan tässä nyt sitten, joka tietysti tukisi vähän sitä aikaisempaa slaidia, jos mä kerron, että se näyttäisi olevan linjassa.
että se tupakointi oikeasti, niin sillä on aika pitkä linjan seuraukset. No yhteenvetona. Tupakoinnilla on yhteys vapaa-ajan liikunnan pitkäaikaiseen inaktiivisuuteen. Yhteys näyttää olevan itsenäinen, säilyy kaksosmallissa ja sitten tärkeää, jos sä aloitat sen tupakoinnin uudestaan, niin myöskin sun riski nousee. Eli sieltä tulisi tämä annos-vastesuhde, joka liittyy kausaliteettiin ja itsenäiseen yhteyteen. Se tupakkattaminen lopettaminen vähintää sen inaktiivisuuden vaaraa, mutta kaksosmallit antaa viitteitä siitä, että kaikenlainen tupakointihistoria on yhteydessä siihen inaktiivisuuteen. Ja me tiedetään, että tupakointi ja terveys, epäterveelliset terveystavat kasaantuu. Ja nyt sen kirjallisuuden pohjalta, mitä mä oon ruotinut, niin näyttää siltä, että se tupakointi on vähän niin kuin se jalkapallokentällä se keskushyökkäjä, joka ottaa ja määrittelee, mihin se pallo seuraavaksi laitetaan. Ja mun oma henkilökohtainen slogani on, että tupakoinnin lopettamisen lisäksi erityispanoksia tulee laittaa tupakoinnin aloittamisen ehkäisyyn, eli nuoriin. Erityisesti. Et koskaan ei ole menetetty, ja tässä on nyt vaan peupaloitu sit tosissaan tätä inaktiivisuutta. Ja siellä on erilaisia virhetekijöitä, jotka voi toki, että mikä se heidän statuksensa just silloin kyselyhetkellä on. Siellä on varmaan sen 30 lopettamisyritystä, mikä se just silloin sit sattuu olemaan, kun me kysyttiin. Mutta on tämä aika hyvä proksi kuitenkin siitä, missä mennään. Me ollaan submittoitu tämä kyseinen juttu. Tällä kirjoittajaporukalla Journal of International Public Healthiin, katsotaan miten käy, siellä se jossain pörrää. Lisätietoja minulta, Anninalta, Jaakolta, meidän kaksostutkimuksen sivuilta näkee kaksosista muuten. Ja tuolla me ei olisi pitänyt tänään olla koko porukka katselemassa aurinkopaloja ihanaa päivää, mutta katsellaan vaikka kuvia.